oli miten oli, mutta näin on. Tämä on tarinoita tämän päivän Suomesta, tämän päivän suomalaisille. Eräs eteläsuomalainen mieshenkilö lähestyi minua kirjeellä ja sanoi seuraavaa. Meillä kävi tässä temmet, raikot ja turot tekemässä minulle portaat porealtaaseen. Heidän mielestä nämä portaat on aivan normaalit, kevyt portaat, joilla on monenlaista merkitystä. Kaverit sanoi, että laiva lähtee, nyt on mentävä. Haastattelenkin nyt heidän työnjohtajaa, jonka sain vaivoin kiinni. Joo, mitäkin siinä on? No, kevyt portaat on siinä, että niillä on monenlaiset kevyt, ei suomalainen ei heti ymmärrä, kuule, mitäkin siinä voi tehdä, kuule. Siin on, kun sa magad siin pori alta siin, noh, sul tulle need tühjad pudelid ja sa võid siit, noh, hälada, heitaga talle, pärada sellest välja, kuule. Siit näin, seal ne püsivad kõik ühtes laaris ja siit see toimigid samala, sellane, mikas on, noh, soomeksi, see hüppub väli, mikad on kevesin tama, noh, pärada seda ruudua hüppaged, ne ruuduga hüppaged ja sama juttu ja see on, noh, võtake ta ja heitage, et mikad sinu ruudu ja siit sa pompigid siin ja siit ta noh, või olla, et ta nilka menega näin katki, mutta pidage siin, siit vain säires loma ja siit on taas juhlad jätku. Kui soomalane säina valitage ta ja siit on siit varten, mulle on kõige soomalaisile sellane kaitse kiivara, mis või käända sen tõiste päin ja aitage siihen sen kurvan otsan, jos närvid läksid läbi. Oli miten oli, mutta näinhän se todellakin on. Älkää me suomalaiset turhan takia valittako. Tässä kevytportaassa pystymme siis pelaamaan petankue-peliä, hyppäämään ruutua ja vaikka nilkka nyrjähtää, niin saikkuahan siitä tulee ja juhlat jatkuu. Annankin tästä virolaisesta kevytporrasvinkistä Raikolle, Temmelle ja Turolle. Ammattimiehen pullon Virun valkeeta sekä 500 euroa.